Nyt 5 minuuttia. Veikka nähdä nyt taatos, kun äsken on harjoittelu. Alaanko lähtee? Mitäkö sulla on? Ja mikään Suomen mestari vuonna? Ei Tokku, mä olin niin. Eihän vitoinen. Ois pitänyt nykypäivänä, koska niin ois ollut jalat ja kätki. Minullakin kuuluu tähän hommaan, mutta en oo keille reena. Pikku taava ollut. Niin on myös viime vuosina ollut. Vähän keittinyt tuohon. Ja se on passakaan. Massa etuhan sulla on. Veikka, kato 65 kiloa sarjassa, että sehän on ihan kevyt eteen. Minä oon 95. Niin. No niin, mulla tossa on koppia. Vielä. Ei mitään kooviksi, kooviksi varmaan vaikka minkä asiaa. Minä lähet tuolla aseeseen. Ei, kun lähdetään polvelta niin. Joo. Siitä jotakin sweepejä ennen. Nyt se lähtee. En oo muuten ikinä maailmassa voinut kuvitella, että mä joskus tämmöisessä lajissa. No niin, polville. Ei kaska. Lähti. No niin. Hakke irti ja rahuus. Hakke irti ja tehdä muuta. Mikä on mitä vituksi? Ei, vaan se on käsiin lupauteen, jos sulla on tää. Aijaa! Purista. Ei se oo kurista. Sulla on lupaus. Ei kannata nyt kyllä. Mä Matti. Nyt näyttää urheiluhenkkiä, sitten vittu saattaa. Sitten rupeaa tapahtumaan. Oho! Minä tällä keinoista nelilihaa. Ja ne maksaa 65 kiloa. Niin. Vähän nekkarenkkiä. Eikä pärjää, että näyttää 5 kiloa. Otetaan mulla mitään. No, 50. Aika liukkaasti kaveri pyörähti meitä. En välttämättä riilijulossa ruppes Luuli pinkään. ei kun ne ole jotain. Sitä on aina vittuun. Kaikki ei vaan aina ymmärrä mun. Onko raskasta? En ois uskonut. Ei. Ihan oikein ottaa. Et kyllä niistä kuntokin on ihan oikein loppuun. Kyllä viikolla se kätteli. Vielä 5 minuuttia. Niin. 45 minuuttia. Paljonko? 45 minuuttia. On melkein hullu. Siis koko ottelu. Niin koko ajan paanittiin vaan. Ei ole reeni. Mutta otteluhan on 5 minuuttisia näin. Niin paljon se on se ottelu yleensä? Onko se 5 minuuttia? Ei, jotain 5 minuuttia liikkuu. Mutta niitä otteluita saattaa olla tuurilla, niin montako niitä on? 4. No 4 ylös. Niin, yli 4 kumminkin. Joo. Ja tässä nähdään. Aika rimmova kaveri on kyllä niinku pyörähtää jätkä, ei oo mitään ja voimaa on kyllä. Kun me vähän katsoo vaan niitä meidän kypärät mukka, niin ihan vapaa ottelu. Ei, ei ole helppoa. On se ollut vapaa. Mutta Veikka on... Oo, Veikka, aijaa. Joo. Niin, Veikkakin on ammattiharjoittaja. Niin kaikki kun tuolta Jonnin sotti ammattilainen. Pikku aluja. Joo, jaksa. Joo, eikä se vähän henki vähän akkoa. Nyt vähän kovemmin otan. Aijaa! Eiks me vielä ottaa? Ei taas silleen niinku vähän niinku ottelussa niin. Annapa Veikka lopun päälle. Niin aina vähän löysiä. Ei, anna löysiä, nyt otat niinku kilipua. Anna vaan mennä pörkille, minä en sääliä. Se on oikein näin. Anne! Polttari näyttää siitä vaan pian. No niin helvetin pörkille. Mitä? Hyvä. Alle. Tullaanko naa? Sä laatasit jo kotona niin. On tuolla. Ei voi katsoa vähän kuvia. Niin. Ei oo roppa ihan tämmösen totta. Ei usko, kyllä niin viimeinen. Ei oo aika mitimissä kummin. Niin siis tuolla massalla luulisi pyörättävää, mutta... Ei oo mitään asiaa. Yksi erää vielä uudestaan. Otetaan vielä. Veikka laske saatiin. Lasketaan. Ota vielä vähän.
Enkä. Nyt on tehtävä pitää ihan. Peät Mikko tässä kiinni. Missä? Tämmösen tilanteessa. Otat nää. Kään tänne. Elikkä menee siihen päälle ja kyllä. Ihan se siinä. Paanan tänne. Neljäksi eipä sen loukku. Niin. Tässä vaan. Se on helppo homma. Se on helppo juttu. Ei tarvitse muota pian. Minä yleensä naasettiin okin sitä. Väsytystekniikka. Ei osaa helvetin hyvä. Väsytystekniikka. Otat ylös, että se ei saa sieltä mitään aikaiseksi. Jussi tullut seuraavaksi. Katsotaan miten se Jussi juttu. Jussi vanha paini, se on Ei ja se Aavi. No tekisikin vielä, jos Sailekki olisi yhtään kunnossa, niin kokkeltaan. Se jos haluatte, niin näet tämmösen kuristuksia lukkiutus jalkalukkuun muuta. Tottakaa on siellä nähdä, mitenkään oikein tekköitä vaan lajit. Ja tästä tarvon rivistä. Vetäisikin joo. Oho, napaa. Ihan. Ei, Se roikkuu, jos se tapaa. eikä mitenkään. Ja tässä. Paino, niinku, oot ihan kakijoilla läpi, niinku rintakehällä pidät sen painon sinne. Ne naat hattiin. Painat vähän kyllä jaloilla silleen, että oot tukevasti ja painat ihan. Niin, että mä oon ajatussakin. No niin. No niin. Miten ja lähtee? Nyt lähtee. Ei sinne maahan. Ei se kun tarvitse rupes tekemään, niin se lähtee jättykin. Siis se on oma. Ei oo mitään, mulla on kova jätty. Seuraava. Yksi vielä. Vielä! Ei pian. Joo, sitä pitää tehdä vähän eri tavalla. Niin. Se tuntuu pahalta. Niin kyllä mä tiedän siis. Tässä on niin. Sulla on kyllä erot. Kyllä sitä Joo, ei siellä pitää lähteä pysyä se siinä. vaara, että kaverin kanssa sitten selviää. No niin, no se on. Saat kokeilla kurissa, että tässä on tulossa. Ja eksymässä kerralla. Niin joo. Elikkä tavaako äsken tulisti niinku, et kurista näin. Raiskaaja. Kuumeessa on. Onko Lapinlahdella teillä joku tapa, että raiskaaja kuristaa? Joo. Ai se on Iisala, joo. Meillähän on koittaa ensimmäisenä seurassa tuon niin sanottu raiskaaja kurista. Niin, että kun voit juttuu. On mulla yksi semmonen asia. Koitahan nyt pitää. No niin. Kurista sen Haittaa kun nää painat. Ei haittaa, mä ammututtu Joo, se on. Pidetään armoja, sotkeelle käsiä ja tolleen. Eikä ihan kaikki on mahdollista. Niin, kun mä tiedän varmaan, kyllä kiertää nyt pois. Niin kaikki on mahdollista. Et vaan pese pois. Kyllä. Joo, helppoa. Noniin. Kääntyy. Lähti. Niin kurista siihen. Hyvä. Vittu, tää on pohjaa. Mä jäähän kiljeeni. Ei voi kyllä mitään, kyllä täytyy myöntää. Jättää niskeen. Lähtikö voittaja mukaan? Voinko sanoa kyllä, että oli pahan kyyti? Oli ihan mielenkiintoinen kokemus elämässä. En ois ikinä voinut kuvitella, että mä ikinä ois jossain tämmöisessä. Ei, ja nyt on tuo. Ja tuo. Tää